Morjens ja tervetuloa taas tänne tallille pienen tauon jälkeen. Kyllä täällä kuulkaa on tapahtunut, vaikka video ei ole nyt ja hetkeen tullut, mutta mä ajattelin, että mä nyt päivitän, että mitä ollaan toin Saabin kanssa touhuttu tossa. Mitään valtavaa edistysaskelta vielä ei ole, mutta pieniä askelia on koko aika oikeaan suuntaan. Mä kerron kohta lisää. Käydään kurkkaa ensin sisällä ennen kuin mennään tuonne konehuoneen puolelle. Täällä mä itse asiassa vähän tyhjentelin ja siivoilin. Mä otin kartturin penkin tästä pois ja otettiin vähän turvavöitä pois. Toi maali on lähtenyt aikaisemmin, kun asensin tein käsijarruremonttia. Mutta nyt mä itse asiassa tein niin, että kun tässä oli ongelmana se, että takapyörät ei pyörinyt, eli jarrut oli jumissa, ja mähän tein silloin takasatuloihin isot remontit. Jos et ole katsonut video, niin käykää kurkkaamassa. Niin nyt oli taas jumissa, ja mä rupesin miettimään, että voiko se vika olla tässä käsijarrun sylinterissä, ja sitten kun mä rupesin tätä analysoimaan, niin mä huomasin, että kun tästä kahvasta vetää, niin toihan ei niin kuin toi mäntä ei liiku tuolla sylinterissä ollenkaan, ja tein sitten semmoisen testin, että kun meillä tulee tuolta tuo jarrulinja, se tulee normaalisti tähän ja tästä menee sitten, tai toisinpäin, niin menee taas sitten tuonne jarrulinjaan, niin mä vedin toin jarruputken suoraan tuonne, eli ohitin tämän, niin avot rupeskin takapyörät pyörimään, ja nyt kun ottaa vaihteen vapaalle, niin tätä pystyy ihan tästä polvillaan maastakin ollen, niin pystyy työntämään, eli jarruvika paljastukin tuohon, eli ei muuta kuin täytyy tilata uusi sylinteri tai sitten tsekata, että pystynkö mä toi vielä korjaamaan. Sekin on varmaan aika vanha, niin voipi olla, että siellä on hapettumaa, mutta katsotaan, avataan se jossakin vaiheessa. Ja penkit ja vyöt otin tosiaan sen takia pois, että sai tähän vähän tilaa. Sitten mä otin toi meidän sisäradionkin pois. Se on täällä, mennään kurkkaa vielä sekin tässä vaiheessa. Palataan hei kohta tähän mun rengas savottaa vielä. Niin täällä on radiot ja nää kuulokkeet, mutta meillä on varmaan nyt niin, että meillä on toisen kuulokkeen mikrofonis ongelmaa, mutta sitäkin testataan sitten vielä erikseen, että tuo ikään kuin radio, tai mikä tuo nyt on tuo boksi, niin se toimii, mutta sitten toinen ei kuule toista kunnolla, niin mä luulen, että se on siinä toisessa headsetissä se vika, mutta sitäkin tuossa selvitellään. Mutta sitten oikeastaan mikä se pääongelma tässä edelleen on se käyntihäiriö. Mä tuossa videon lopuksi, kun mä laitan toi venttiilikopan takaisin, niin mun täytyy ajaa tää auto tästä vähän pois, kun mulle tulee projekti uusi tänne talliin. No, sikäli se ei ole uusi projekti, koska se on mun ensimmäinen harrasteauto, kunnollinen harrasteauto. Ootte sen nähnytkin tossa, jos ootte kattonut Mummolan Aare-nimisen videon, niin se auto on tulossa tänne tänään sisällä, niin mun täytyy tää Saabi tästä peruuttaa pois tieltä, niin mun täytyy saada se käymään. Niin näette hetken päästä, että miten tää hienosti taas hyrähtää käymään ja lähtee niinku liikkeelle, mutta se alavääntö sieltä edelleen puuttuu. Mitä tähän nyt, mä en muista, että oliko edellisissä videoissa puhetta, mutta mä vaihdoin sinne nyt ne alkuperäiset suuttimet ja nämä alkuperäiset letkut, koska ajateltiin Hekan kanssa, että josko se voisi siihen vaikuttaa jollakin tavalla, mutta ei, sillä ei ollut mitään merkitystä. Ja näistä venttiileistä mä oon sen nyt yhden merkannut, tuolla on vähän mustaa maalia näkyy tuolla, niin tää on pikkusen se ruiskun kuvio ei ole ihan normaali, mutta haluttiin laittaa noin vakio, mikä tässä olikin silloin, kun me tämä auto ostettiin, noin suuttimet, me nähtiin, että johtuisiko se siitä. Vaan seuraava vaihe on todennäköisesti se, että kiikutetaan tämä auto tuonne Special Tuning Hariselle. Mä itse asiassa
Harisen Sepon kanssa tuossa jo puhelimessa soiteltiin, niin Seppo sanoi, että hän voisi tätä katsoa. Tiedän, että siinä menee 5 minuuttia, niin Seppo sanoo, mikä tässä on vikana. Mutta antoi semmoisen vinkin, että koska sieltä se alavääntö puuttuu, niin kannattaa tarkistaa nokka-akselin ajoitus. No, mä tarkistin ajoituksen. Tuolla on taas lamppu täältä. On muuten toiminut pahuksen hyvin tämä mun työkaluvaunu. Niin siitäkin tulee updatea sitten jossakin vaiheessa, kun mä innostun. Niin kuin huomaatte, niin siinä on kertynyt vähän tavaraa tuonne alas, mutta se on ihan tarkoituksella. Mä ajattelin, että mä pidän siellä sellaista tavaraa, että mä näen, että mitä mä paljon tarvin, niin ne kertyy tuonne alakertaan, niin mä tiedän, että mä rakennan niille sitten telineet tuohon. täällä on nyt ajoitus nollamerkki on tuossa kohdallaan, niin kuin näette. Sitten toi on ykkössylinterin kohdalla, niin täällä on nokan ajoitusmerkki on niin kohdallaan kuin se voi olla, niin mulla on nyt sormi suussa, että ei se kyllä sitten toikaan voi olla. Ja niin kuin edellisistä videoista olette nähneet, niin aika paljon muitakin juttuja on testattu, että se voi olla nyt siinä, että jos se käy liian rikkaalla esimerkiksi, mutta sitä mä en pysty täällä itse säätämään, niin täytyy nyt sitten ammattilaisten kanssa ottaa ammattiapua. Se olisi ehkä ollut fiksua jo aikaisemminkin, mutta seuraavaksi niin mä laitan toin venttiilikopan päälle ja hurautan tämän auton tonne pihalle, niin se ei ole sitten tuossa tiellä, kun mummolla naare kohta niin tulee tänne sisälle. Mutta hei, mä lupasin muuten rengas Savotasta, niin mullahan on täällä, olette varmaan nähnytkin, mulla on toi rengastorni, minkä mä oon rakentanut, niin nyt pitää saada tähän, se tulee se mummolla naaret tulee tähän kohtaan, niin mun täytyy täältä nämä renkaat saada pois tieltä. Osan mä otin tuolta tornista alas, koska noin osearenkasta tarvitaan niin aina kesät, talvet, ja osa on semmosia, että tarvii vähän harvemmin. Mulla on nyt ajatus sitten, että mä laitan renkaat nyt vielä fiksummin niin, että esimerkiksi mulla on tässä toi mun vanhan V70 tommoset kitkat ja peltivanteet, jotka mä ajattelin, että mä olisin saanut sovitettua tähän. Mutta ne ei mahdu pyörimään, ottaa toi jarrusylinteri ottaa näihin vanteisiin kiinni, niin se ei mahdu pyörimään, niin nämä renkaat mä voin nyt laittaa tonne ihan ylös. Sitten täällä on näitä piikkipyöriä ja sitten noita Volvon talvirenkaita, niin mä nostan tonne tohon toisiksi ylimpään. Sitten mä otan varmaan noin Sevyn kesärenkaat tuolta alas, ihan tonne alas, samoin kuin sit näitä toi meidän käyttis Volvon, niin renkaat tulee kans tuonne alas, ne on niin painavat. Sitten tässä on Getsin ja peräkärryn talvirenkaita, nekin tulee sitten tähän niin kuin alakerroksi, niin mun on paljon helpompi sitten tehdä noita renkaanvaihtoja, kun ei tarvitse tuonne ylös asti kiivetä. Sinnekin toki pääsee tuolta portaita, mutta toi tasanne on ehkä se hankalin, että sinne mä tarvin aina sitten missäs mulla on noi tuolla aatikkaat. Ja hei! Kattokaa mitä pöydällä on. Tadaa, pari pakettia. Scandix, sen verran paljastan, että täällä on Volvon tarvikkeita ja sitten täällä on US Partsilta tuli tavaraa, niin tuli tohon Sevyyn, mutta me palataan näihin asioihin sitten vielä myöhemmin, mutta hei, nyt mä laitan toi venttiilikopan tohon kiinni ja kohta hurautan Saapin pihalle.
täällä on hyvin tilaa, niin tota, nyt se on toin uuden projektin otettu sitten tänne sisälle. Mutta hiukan tuosta vielä siivota noita renkaita pois, mutta tämä video alkaa olla tässä paketissa. Pakittamalla toi saappi liikkuu kyllä tosi hyvin, ei ole mitään ongelmaa, mutta sitten kun tota yrittää eteenpäin antaa vähän kierroksia ja sieltä se vääntö puuttuu, niin siitä ei tule kyllä yhtään mitään, niin maltan tuskin odottaa, kun toi saappi on taas iskussa. Mutta hei, kiitos kun katsoit tää videon. Muista pistää peukkua, siitä on valtavasti hyötyä, ja pistä tota noin kommenttia tuonne alakertaan. Jos kanava ei ole tilauksella, laita kanava tilaukseen, koska kun tulee 1000 tilaajaa täyteen, niin täältä pärähtää täältä tallilta se livestream ja pistää vähän paitoja jakoon. Mutta hei, kiitos kun katsoit videon, pistä peukkua, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi!